Hyvä yleisö, tervetuloa Suomen ainutlaatuiseen taidenäyttelyyn. Eli kyseessä on öljyvärimaalauksia, jonka mä oon aloittanut tämän projektin siis vuonna 2023, kun vierailin Eduskuntatalossa ja siitä innostuin tekemään jotain hyvää myös kansanedustajille, ei vain heiltä ottaa kaikki. Tämä kuvaprojekti on siis sellainen koulukuvaperiaatteella tehty, eli kyseessä on portrettikokoelma ja taustavärinä siinä on jokaisen puolueen oma väri, kuten eduskuntasivustolla on määritetty, niin innostuin siitä ja miten pitkään puhua tästä lähdetään katsomaan. Eli tässä on oikeapuolinen salin alue, jos katsoo tästä kohdasta. Kuvitellaan, että menee tämä keskikäytävä ja toisella seinällä tilan puutteen vuoksi jouduttuu siirtämään toiselle seinälle, mutta jos kuvitellaan, että tosiaankin tämä keskikäytävä menee tästä kohdasta, niin tässä on sitten vasenpuolinen siis sali, jos tässä olisi keskikäytävä. Tämän herran, eli eduskunnan puheenjohtaja Jussi Halla-ahon puolelta katsottuna, niin suurin piirtein tämä näyttää tältä. Ja puheenjohtajan vasemmalta puolelta tämä näyttää suurin piirtein tältä. Eli tietenkin haluan korostaa sen, että tosiaankin taustana kun näkyy vain väri ilman varjoa, se antaa kuville sellaisen valokuvan ilmeen. Eli se on nimenomaan valokuva, kuten koulukuvat. En tiedä muissa maissa, no ainakin Suomessa tehdään koulukuvia kerran vuodessa koko luokan, niin tässä on mun lapset. Tää on, mä tunnen nämä, mä näen kun nämä taideteokset ovat mun lapset. Koen sen sillä tavalla, että ne ovat mulle niin rakkaita. Ja aloitimme tämän projektin jo, kuten sanoin aikaisemmin, vuonna 2023, kun vierailin eduskuntatalossa ja tapasin siellä muutaman kansanedustajan ja myös viime vuonna, kun tein muutaman videon siitä ja kun vierailin myös museoissa, niistäkin on videoita mun kanavalla, niin se idea vaan tuli tälleen, että nyt on ihan must have, ihan pakko maalata. Eli tää on öljyväri kankaalla ja kangas kiinnittyy pahviin, eli se taattaa kestävyyttä entistä enemmän. Ja sitten mitä muuta voisin sanoa. Totta kai taidetta kuuluu katsoa ihan luonnossa, mutta tilan puutteen vuoksi ja museoissa esimerkiksi on pitkät jonot, parikin vuotta saatte mennä, että ne edes ottaa käsittelyyn ja kun ei ole ketään tuttavia siellä niin vähän jää pitkäksi tämä odotusaika. Ja mitäs muuta haluaisin sanoa, että monet näistä taloista on mulle niin rakkaita, että kun mä maalasin, mutta kun sen jokaisen, siis tää oli nautinto, oli aika rankkaa, mutta tää oli niin nautinnollista ja yksin olen tehnyt tämän, suorittanut loppuun alusta alkaen
Ja monesti tein sellaisen pitkiä päivää, että 15 tuntia yhteen putkeen ilman taukoa. Se oli, ja illan lopussa olin ihan hämmästynyt itsekin, että siis oikeasti mä en ole syönyt mitään enkä käynyt edes missään. Siis se oli, mä nousin seisomaan vain silloin, kun vaihdoin seuraavaan tauluun, laitoin työt. Pystyin, jatkoin vaan työt ja niin. Ja tosiaankin siinä taustalla näkyy, tässä on kokoomuksen väri ja perussuomalaisten väri. No te varmaan itsekin osaatte arvata, kirjoittakaa kommentteja, mitkä värit tunnistaessa siinä on. Tässä näytän vähän puolueita. Ja tämä itse kokoelma on siinä mielessä arvokas, että se on 200 ihmisen portretti ja yhden henkilön suorittama ja maalaama siis. Ja monet taulut ovat mun suosikkeja kyllä ja tai no siis mä rakastan jokaista taulua, koska siinä oli iloa ja vaikka mitä tunteita siinä oli kyllä, kun maalasin, mutta ja väsymystä ja jopa nälkää, mutta iloa, innostusta ja oli ihan, tässä on, no nämä kaksi on mun lempitauluja ja tässä Aura Salo. Siis mä en voi edes erotella niitä sillä tavalla, että tää on parempi ja tää on huonompi. Nämä on kaikki aivan, mä oon erittäin tyytyväinen näihin. Totta kai aina voi panostaa, että loputtomiin, mutta täytyy muistaa, että tämä ei ole kopiokone, tämä ei ole juliste, vaan tämä on nimenomaan käsityö, taidemaalaus. Siinä mielessä onkin arvokas, että sitä ei pysty edes sama ihminen toteuttaa samalla tavalla. Aina tulee vähän erilaista. Se kopio ei tule ihan täsmälleen sama. Siinä mielessä taide on arvokas, että kukaan muu ei voi toistaa samaa. Ja jos jopa voi, on tietenkin olemassa sellaisia kopioita hyvin tunnetuista tauluista, taideteoksista, mutta kuitenkin kopio on aina kopio ja itse kokoelmana tämä on myös erittäin arvokas, koska se on niin ainutlaatuinen hetki, että tämä on niin ainutlaatuista, että 200 henkilön portreettikokoelma samassa paikassa. Alun perin tarkoitus oli laittaa ne just nimenomaan eduskunnan salin järjestyksen mukaan, mutta tässä on vain sanoisin 2,5 metriä
korkeus ja 4 metriä leveys näillä seinällä, joten tämä oli parasta, mitä pystyin tässä vaiheessa tehdä. Otin kyllä yhteyttä, olen yhteydessä Pikkuparlamenttitaloon. Pikkuparlamenttitalo täyttää tänä vuonna eli 2024 20 vuotta. Joten senkin kunniaksi tämän kokoelman piti olla, mulla kävi mielessä, että se olisi siinä ainakin siihen saakka, kun tämä kokoonpano on ajan tasalla parlamentissa 2023-2026. Niin, mutta kuulemma Pikkuparlamenttitalosta ei löydy niin paljon tilaa, että ne ottaisi tämän kokoelman siihen näytölle, mutta yritin myös eduskuntaa kirjastoon ja heillä on kuulemma suunnittelussa joku samantyyppinen projekti, että no en kerro sen enempää heistä, mutta eivät ottaneet, koska katsoivat, että se olisi samantyyppistä, mutta ihmettelen, että miksi ei voi ottaa nyt, kun se on jo valmis edes 9 päiväksi ihmisten iloksi, että ihmiset pääsevät livenä katsomaan tätä. Mutta mä en ole päättäjä ja näin. Mutta jos teillä on tiedossa joku sopiva näyttelypaikka tälle kokoelmalle, niin ennen kuin mä rupean myymään, koska on jo kysyntää yksittäisistä tauluista ja jopa taidenäyttelyyn on kutsuttu, mutta se on sitten Helsingistä vähän kauempana. En halua sanoa vielä nimeä eikä mitään, mutta se on vielä, mä mietin, että koska vähän liian kaukana Helsingistä, mulla tulee olla vähän. Eli nämä on tämmöiset järjestelyasiat, ei ole niin tärkeää teillä. Mutta jos teillä on joku tietty paikka tai ihmisiä ja henkilöitä, lehdistö, niin tervetuloa ottamaan yhteyttä minuun ja katsotaan, mitä asialla voidaan tehdä. Kiitos vielä kerran, kun katsoitte ja olette mukana ja näytän vaan tälle yksittäisillä jotkut. Ja tervetuloa tosiaankin. Jotenkin pitäisi saada näytellä, että kaikki on mahdollisimman moni taiteesta tykkäävä, kiinnostunut päässä ihan luonnossa seuraamaan, katsomaan. Ja jos tämä herättää tunteita, niin ja puhetta, niin pidän tämän taidenäyttelyn onnistuneena. Ainakin näin olohuoneesta, kuten nykyään on erittäin hyvä mahdollisuus nyt, kun on sosiaalinen media, some. Eli näin onneksi mulla on
YouTubessa kanava. Hei, tänään tuli 3000 seuraajaa täyteen. Luku. Hieno luku. Eli ihan tällä tavalla mä julistamalla virallisesti nyt tämän kokoelman. Laitakaa nyt tykkäykseen ja pistäkää tää video jakoon ja laittakaa vaikka kansanedustajien nimet, joita te huomasitte ja tunnistitte. Eli näin. Kiitos paljon yhdessäolosta ja näin.